mielessä. Mitä on? Kehässä yksi sitten rataan tutustuminen joukkueet 161, 170. Tämä on kaikki paikalla asemissa. Juttu hei, Gustavo Lopperi 70, Tauno Lauri Seta 829, uimahallin parkkipaikalla. Musta Doberman autossa ja läkähtyisimme aivan pian. Nyt kipin kapi. Musta Volvo V70, Tauno Lauri Seta 829, uimahallin parkkipaikka. Siellä on koira Musta Doberman autossa, joka läkähtyisimme aivan pian. Toivotaan, että tämä oli nyt tällä päivänä ensimmäinen ja viimeinen tällainen kuulutus. Että ei se tarvitse enää.